Tervepä terve kaikille, jotka vihtii seurata tätä Sunseeker-projektia. Nyt rupeaa olemaan vähän niinkö loppusuoralla tämä homma. On toukokuun loppu ja ensi kuussa pitäisi päästä vesille. Siinä on tullut laitettua ensimmäisenä tuo keulakone taivasankkurilla paikalle tähän. Ja ulkopuolet on vielä vähän vaiheessa, mutta tekniikka rupeaa olemaan kondiksessa. Siinä on käytetty perämoottori paikalla, sitten Seastaarin hissi, kun ei ollut tietoa, että mille korkeudelle tuo asettuu tämä vesilinja. Vanha uimataso jätettiin paikalle. Raketti on merialumiinia. Siinä kaikki on asennettu. Sähköt on kytketty. Sisustus on vielä vähän menossa täällä, kuten näkyy. Ja sähköt on vielä vähän siistimättä, mutta kaikki rupeaa olemaan toiminnassa. Verhoilut on. Sielläkin on sähkö ja akut siellä, laturit, septijärjestelmät. Sitten on lämminvesivaraaja ja maasähköhän on tuolla näkyy. Ja on virtapistokkeita. Täällä on apukuskin työtasot. Mittaristo vielä hieman vaiheessa. Sitten mennään tänne keulakabiiniin. Tämä on verhoiltu uusiksi kaikki. Kuten näkyy, LED-valot laijoissa. Keittiö, pentteri on tehty uusiksi. Siinä on huippukova taso. Vallaksen liesi puhallinkannella. Lämmin ja kylmä vesi. Jääkaappi jätettiin vanha, kun se vielä toimii. Sitten vessa tehtiin kokonaan uusiksi. Otettiin tänne musta pönttö, sähkö, WC. Sitten lavuaarit ja nuo. Siellä on vielä vähän auki, koska pitää viimeistellä kytkennät. Ja häkävaroitin siinä on asennettu kans. Palovarottimet. Ja pintafiksausta täällä vielä vaatii. Ja pesua, mutta aika lailla ollaan aikataulussa tämän kanssa. Mutta senpä nyt näkee, miten keretään vesille. Ei muuta kuin terveisiä täältä Tuolamin Riuttasesta ja palataan.